Hyvää huomenta. Täällä on Gatorade Centerillä sunnuntai-aamu alkanut. Festari kansassa näkyy ehkä pientä tällaista väsyneisyyttä. Varmaan meni lauanteilta vähän pitkäksi, mutta ei se mitään. Nyt aletaan Jumalan palveluksella ja tänään on vielä bileet tiedossa. Alright, eiköhän mennä. Meillä on vielä aikaa tanssia ja murheista otteen irrotaan. Sulla on rauha sisällä, nyt ymmärrän, miten jaksat hymyillä. Sunnuntaipäivä. Nyt hei, mikä on päällimmäinen fiilis tällä hetkellä? Erittäin hyvä. Siis Matrix-festarit on aina vuoden kohokohta ja tätä aina odottaa. Ja jotenkin se menee sit loppujen lopuksi niin sairaan nopeasti, mutta kun näkee siis ihania ihmisiä, ihan sairaan hyvä bändejä, jotenkin tää on parasta. Ne on semmoset onnelliset, mutta vähän semmoset voipuneet mulle. Mulla on kiitolliset, mutta väsyneet. No kyllä nyt pikkusen rupee jo väsyttää, että. Mutta tota, niin, tosi kiitollinen fiilis, että tota, niin, väsynyt, mutta onnellinen. Tämmönen klisee. No, päällimmäisenä varmaan on mulla se semmonen ilmapiiri, että täällä tuntuu festari niin kuin vieraat ja osalla on semmoinen hyvä ilmapiiri, mutta se mitä on myös ihastellut, niin on sitten kaikkien vapaaehtoisten semmoinen avulias ilmapiiri ja tuntuu, että siinäkin on semmoinen kiva, siinä on kiva yhdessä. Mä ajattelen, että on semmoinen kiitollinen ja siunattu olo, että tämä on ollut siunattu viikonloppu. Tämän vuoden teema oli rauha. Mitä se merkkaa sulle? Rauha on mulle sitä, että mä voin olla rauhassa oma itteni ja että mä voin olla luottavaisin mieli, mä voin luottaa Jumalaa ja mun ei tarvitse pelkää missään vaiheessa, vaan mä voin olla oma itteni ja mä tiedän, että Jumala rakastaa mua sellaisena kuin mä oon. Kyllä mulla on heti semmoinen olo, että se on yksi isoimpia annettavia, mitä kristinuskolla mulla on. Rauha on kyllä semmoinen, mitä mä välillä kaipaan, kun tuntuu jotenkin niin hektiseltä ja tarvis lepoa. Rauha Jumalan kanssa on aika semmoinen ihana perusturva, selkänoja elämässä, että niinku tavallaan ihan kaikissa asioissa ei ole mitään huolta. Niin sitten miksi huolehti pienimmistä asioista? No kyllä mulle se kaikkein eniten tarkoittaa sitä, että mulla on rauha niin kuin Jumalan kanssa. Ja mä jossain tuossa sanoinkin jollekin, että se on kummallinen juttu, että mulla on rauha Jumalan kanssa, vaikka mä en ole mikään rauhantekijä. Mutta Jumala katsoo mua sen tähden, mitä Jeesus on tehnyt, niin se katsoo mua niin kuin sillain, niin kuin isä katsoo rakasta lastaa. No päällimmäisenä mulla on se, mitenkään niin kuin Raamatussa se rauha käsite on hyvin laaja. Se sisältää tietysti tämmöisen ulkoisen rauhan ja ihmisten välisen rauhan, mutta myös sitten sen sisäisen ihmisen rauhan, joka syntyy uskosta Jumalaa. Eli teemana rauha, niin musta me oltiin tämmöisessä hyvässä festarikuplassa, että täällä oli hyvä olla. Ihmiset kohtasi toisiaan, mulla oli se fiilis ja oltiin kiitollisia ja huomattiin toinen toisemme ja saatiin myöskin opetusta siitä, että mitä rauha. Ja varmaan väsynyt olla jollain tavalla. On väsynyt, on väsynyt. Totta kai se kuuluu tähän hommaan jotenkin. Niin, että huomenna iskee sitten. Ei moni varmaan, että huomenna tulee nukuttakin myöhään. No, mä lähden hyvillä fiiliksillä kotiin, vähän väsyttää, ja musta tuntuu, että huomisesta tulee vähän rankka päivä ehkä töissä, mutta kyllä tästä selvitään aina vähän tämmönen festaridarra niin sanotusti, mutta siitä taistellaan läpi. Vie täältä kaikki, mitä sä oot kuullut ja nähnyt, niin vie ne sinne arkeen, vie siihen elämään, mitä sä elät, ja käyt läpi niitä juttuja. Ja tää, vaikka maanantaina saattaa olla vähän rapea olo itse kullakin, niin Jumala ei väsy eikä nuku, vaan se on kulkee sun rinnalla. Vielä tuuli kääntyy ja portit ruosteiset auki vääntyy. Mun sydämessä kaata sade loppu. Yö vaihtuu kulaseen aamuun. Mun sydämessä armon vuodeksi meillä on semmoinen teema, että mitä mä pelkään? Mitä mä pelkään? Mitä mä pelkään? Me jäädään innolla yhdessä venaamaan, että minkälaista ensi vuodesta tulee. Varmasti ihan huikea, niin kuin tääkin vuosi oli. Siis ensi vuodesta tulee aina vaan enemmän lit. Siis ensi vuosi tulee ole ihan himmeä. No kyllähän totta kai tässä nyt ruvetaan päiviä laskemaan, että koska on seuraavat festarit. No niin, tosi oikein, odottava oikein tunnelma. Entä sitten on enää kuin vuosi jäljellä, niin mulla on täällä taas. Kyllä. Nyt on maatanemissa festarit takana ja rauha on todellakin näkyvissä. Hei, vuoden päästä taas uudestaan. Turvallista kotimatkaa. Kiva, että katsoit vlogeja. Nähdään. Moi. Yksi.